Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen lukijat ja kuulijat. Puhutaan tänään analyytikko Petri Kostowskin kanssa Nesteestä, millaiset kuulumiset yhtiö kertoi analyytikoille ja sijoittajille pääomamarkkinapäivällään. Nesteen pääomamarkkinapäivä järjestettiin eilen pähkinänkuoressa. Mitä sieltä oikein kuultiin? No kyllähän siinä fokus oli tässä yhtiön uusiutuvien tuotteisiin pohjautuvassa kasvustrategiassa. Ja sen kannalta kolme keskeistä komponenttia on markkina, sen kehitys, raaka-aineen saatavuus ja investoinnit tuotantokapasiteettiin. Ja nämä oli niin kuin erityisen vahvasti pinnalla. Nesteen viime vuoden liikevuodesta noin 80% tuli näistä uusiutuvista polttoaineista. Mikä se markkinanäkymä sitten oikeastaan on näin niin kuin numeerisesti? No se on oikeinkin hyvä. Eli yhtiö avasi näkemystään siitä, että 2030 vuonna markkinakysyntä uusiutuville polttoaineille olisi noin 20 miljoonaa tonnia vuodessa. Ja kun viime vuonna oltiin noin 5 miljoonassa tonnissa, niin puhutaan noin reilu 15% vuotuisesta kasvusta. Eli kasvunäkymä on oikeinkin houkutteleva. Jos ajatellaan niiden raaka-aineiden saatavuutta, niin ainakin Neste on viime aikoina ollut aktiivinen yrityskauppa rintamalla ja muutenkin yhtiö tekee hartiavoimin töitä, että se etumatka, joka sillä tällä hetkellä on, se pystytään pitämään. Just näin, eli kun miettii tuota markkinan kasvua, niin varmasti jatkossa houkuttelee entistä enemmän toimijoita sille markkinalle ja silloin avainasemassa on näiden raaka-aineiden saatavuus. Yhtiöarvion mukaan maailmassa on tällä hetkellä karkeasti noin 35 miljoonaa tonnia niitä keskeisiä raaka-aineita saatavilla. Yhtiö on pitkään panostanut siihen, että silloin globaali hankintaverkosto ja nyt tämän niin kuin päivitetyn strategian mukaan niin entistä voimakkaammin ja nopeammin panostetaan siihen. Tämä on näkynyt viime aikoina sillä, että on laajennettu presenssiä niin kuin maantieteellisesti uudet toimistot Kiinassa ja Australiassa muun muassa. Tällä viikolla yritysosto Yhdysvalloissa kohteena tämmöinen niin kuin paistorasvan hankintaan keskittynyt yhtiö ja yhtiön tarkoitus on tehdä siihen, rakentaa sen yhtiön päin ikään kuin alusta tälle niin kuin raaka-aineen hankinnalle ja siellä tehdään niin voimakkaasti töitä varmistaakseen sen, että tulevaisuudessa yhtiöllä on niin kuin pääsy raaka-aineen lähteelle. Niitä raaka-aineen tosiaan on tällä hetkellä suhteellisen rajallinen määrä, niin mitä se joku tuotekehitys sen suhteen, että yritetään löytää uusia raaka-aineita käytettäväksi tähän polttoaineisiin? Siihen yhtiö myös panostaa voimakkaasti, eli viime aikoina viesti on ollut, että niin kun kehitykseen ja tutkimukseen niin kun panostuksia nostetaan ja sielläkin vauhtia kasvatetaan, eli kyllähän se niin kun yhtiön tarkoitus on, että pitkällä aikavälillä entistä heikompilaatuisiin jätteisiin ja tähteisiin mennään. Ehkä jotain leväpohjaisia tuotteita voitaisiin tulevaisuudessa nähdä, mutta tämä vaatii paljon tutkimus- ja kehitystyötä. Kolmantena kysymyksenä totta kai oli se investoinnit. Yhtiö käytännössä myy tällä hetkellä kaiken uusiutuvan, mitä se saa vaan tehtailta ja tuotantolaitoksiltaan ulos. Millainen investointisuunnitelma on näin lähitulevaisuuteen? Yhtiö kertoo tekevänsä kannattavuusselvityksiä, jotta voisi investoida 450 000 tonnin tuotantokapasiteettiin Rotterdamin jalostamolla. Sen pitäisi olla tuotantokunnossa vuonna 2023. Ja sen lisäksi meidän odotuksien mukaisesti yhtiö kertoo, että piirustuspöydällä on useita niin kuin investointikohteita ja näistä punnitaan parasta vaihtoehtoa, jotta voitaisiin tehdä tämmöinen Singaporen kaltainen suuri ja joustava tuotantoinvestointi ja sen olisi tarkoitus olla 25 käynnissä. Millainen kapasiteetin lisäys näistä voisi tulla verrattuna nykyiseen ja mikä se nykyinen kapasiteetti on? No jos mietitään, että nykyisen kapasiteetin pullonkauloja poistamalla ja sitten tämä Singaporen käynnissä oleva investointi, niin sen myötä päästäisiin muutaman vuoden päästä semmoisen 4,5 miljoonaan tonniin, niin siihen tämä Rotterdam olisi semmoinen 10% lisäys. Ja yhtiö ei tarkkaan itsekään varmasti vielä tiedä sitä suuremman investoinnin niin kuin yksityiskohtia, koska heillä on useita vaihtoehtoja ja maita ja kohteita piirustuspöydällä, mutta viesti oli semmoinen, että Singaporen tämänhetkinen investointi, niin se on aika hyvä
malli. He on arvioinut, että siinä päästään niin kuin kannattavuusmielessä optimaaliseen kokoluokkaan, ja kun huomioidaan tämä, että he haluavat myös rakentaa sen joustavuuden siihen tuotantoon, eli Singaporessahan voidaan tuottaa niin kuin tieliikenteen uusiutuva dieseliä, uusiutuva lentopolttoaineita, tai sitten mahdollisesti myös näitä uusiutuvia polymereja ja kemikaaleja, niin tämä joustavuuden kannalta se karkeasti 1,3 miljoonaa tonnia on varmaan se koko luokka, mitä sieltä voidaan odottaa myös sitten sillä isolla vuoden 2025 investoinnilla, tai silloin valmistuvaa kapasiteetilla. Ennen kuin mennään Nesteen osakkeen arvostukseen, niin lyödään pöydälle vielä yksi uusi näkökulma. Neste etsii totta kai myös uusia kasvuaiheita, ja tämmöinen saattaisi olla uusiutuva muovi. Niin mitä tämän osalta yhtiöllä oli kerrottavana? Joo, yhtiö haluaa tällä niin muovin käytössä edistää tämmöistä kiertotalousratkaisua. Eli heidän idea on rakentaa liiketoimintaa siitä, että jätemuovi kerätään, se prosessoidaan, nesteytetään ja sen jälkeen se voidaan hyötykäyttää uudestaan. Ja jos miettii, paljon maailmassa käytetään muovia ja miten se aiheuttaa luonnolle, niin tässä on varmasti niin kuin erittäin houkutteleva markkinapotentiaali. Uskoisin, että niin kuin keskipitkällä aikavälillä moni yhtiö, jotka käyttää muovia vaikka pakkausmateriaaleissa, tulee siirtymään siihen, että he etsii niin kuin kestäviä ratkaisuja tähän muovin valmistukseen, ja Neste aikoo olla tällä markkinalla. Näiltä osin ikään kuin ollaan vielä niin alkutekijässä, että sitä ei voi mitenkään ennustaa esim. Joo, se on sellaisessa vaiheessa, että esimerkiksi se niin kuin muovin nesteyttämisprosessi, niin se, siinä ei ole vielä teknologisesti sillä tasolla, että siitä voisi tehdä niin kuin suuren volyymin tuotantoa. Uskoisin, että se on semmoinen niin kuin seuraavien lähivuosien asia, mikä tullaan varmasti niin kuin ratkaisemaan, ja jollain aikavälillä päästään niin kuin merkittäväänkin tuotantokapasiteettiin, mutta toistaiseksi se on vielä niin kuin ajatuksen tasolla ja konkreettisia niin kuin lukuja, siitä on vaikea arvioida. Ja sitten viimeiseksi se osakkeen arvostus. Tässä nyt viime aikoina on ollut erittäin paljon levottomuutta osakemarkkinoilla, ja se on totta kai vaikuttanut myös Nesteeseen. Me perustetaan analyysi fundamentteihin, niin miltä se osake näyttää näin fundamenttien näkökulmasta? No meidän mielestä tällä lyhyellä tähtäimellä se on ihan varsin kohtuullisesti hinnoiteltu, että mehän odotetaan, että yhtiön tulos vähän laskee tänä vuonna, minkä taustalla on muun muassa tämä Porvoo suuri huoltoseisokki ja pieni epävarmuus tai oikeastaan niin kuin öljyhinnan laskun aiheuttama shokki polttoainemarkkinoilla, mutta sitten taas jos suhteuttaa tähän pidemmän aikavälin tuloskasvunäkymään, niin meidän mielestä tämmöistä on oikein houkutteleva. Tuosta öljyn hinnasta me puhuttiin viikon alussa Petrin kanssa videolla, se kannattaa siltä osin katsoa. Vielä jos puhutaan tästä vellovasta epävarmuudesta, niin koronahan on selkeästi aiheuttanut monien yhtiöiden niihin tuotantoketjuihin ongelmia ja vaikeuksia, niin onko Neste tältä suojassa vai pitääkö myös varautua siihen, että yhtiö mahdollisesti tulisi kertoa jotain, että meillä nyt ei noin tuotantoketjut nyt tällä hetkellä oikein toimikaan? No ehkä se just keskeinen haaste, mikä voisi tulla esiin, on, että miten niin kuin logistiikka globaalisti toimii, kun yhtiö hankkii raaka-aineita ihan maailmanlaajuisesti, niin siellä jos voi olla jotain haasteita, mikä voi myös aiheuttaa, niin kuin, tai on jo itse asiassa aiheuttanut niin kuin raaka-ainehintojen nousua. Että se on ehkä se keskeinen niin kuin riski, mikä tässä voi tulla, mutta yhtiö niin kuin aktiivisesti etsii mahdollisuuksia suojata raaka-ainehintoja ja niin kuin siellä tehdään niin kuin riskienhallintaa totta kai myös, mutta kyllä se on niin kuin yksi riski toki tässä lyhyellä tähtäimellä. Ja sijoittajalle totta kai yksi riskienhallinnan väline on hajauttaa ostot ajallisesti, niin onko sun näkemys, että Nesteeseen on ikään kuin hyvä lähteä siltä kannalta liikkeelle? No yleisestikin varmasti kaikkiin ostoihin, ainakin itse suosin tällaista menetelmää, koska etenkin nyt viime aikoina niin markkinoilla voi tapahtua todella yllättäviä käänteitä. Jes, kiitos hei Petri paljon kommenteista. Kiitos. Nestettä voi seurata interest.fi:ssä. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille hyvää viikonloppua, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja ja muistakaa pestä myös niitä käsiä.